Hei, olen OAJ Pirkanmaan puheenjohtaja Matti Helimo. OAJin Pirkanmaan alueyhdistys edustaa 21 paikallisyhdistystä ympäri Pirkanmaata. Meitä on yli 8300 jäsentä. Alueasiamies tukee alueen jäsenyhdistysten toimintaa. Hän työskentelee kiinteässä yhteistyössä puheenjohtajan kanssa ja yhteistyöhallituksen ja puheenjohtajan kanssa on jatkuvaa. Alueasiamies tukee YT-toimijoita ja omaa kokonaisnäkemyksen sopimuksista. Hän seuraa myös koulutuspolitiikan muutoksia ja vaikuttaa alueella. Pirkanmaan alueyhdistyksen ysijaos seuraa aktiivisesti alueensa kasvatus- ja koulutuspolitiikkaa. Se on tärkeä linkki tiedon välittäjänä alueyhdistyksen ja paikallisyhdistysten välillä. Jaoksen tavoitteena on, että opettajien ja esimiesten työnteon edellytykset ovat kunnossa Pirkanmaalla. Ysijaos tarjoaa laadukasta koulutusta kaikille alueen yleissivistäville opettajille. Lastentarhaopettajajaos toimii lapsen ja lapsuuden äänen esille tuojana päätöksenteon eri tasoilla. Osaava ja työssään hyvinvoiva lastentarhaopettaja on varhaiskasvatuksen laadun tae. OAJ Pirkanmaan jäsenistä 1400 on lastentarhaopettajia, joiden edunvalvontaan jaos vahvasti vaikuttaa. OAO-YLL-jaos edustaa kattavasti OAJin ammatillisten opettajien ja yliopistolehtorien kenttää Pirkanmaalla. Jaos käsittelee ammatillisen perus- ja aikuiskoulutuksen, taiteen perusopetuksen ja vapaan sivistystyön, ammattikorkeakoulun sekä yliopistojen opettajakunnan työhön liittyviä monimuotoisia asioita. OAJ Pirkanmaan jäsenistöstä vajaat 2000 on ammatillisia opettajia. Hallitus käyttää ylintä päätösvaltaa yhdistyksessämme. Vuosikokouksen valitsemaan hallitukseen kuuluu puheenjohtajan lisäksi 12 jäsentä kaikista opettajaryhmistä jäsenmäärien suhteessa. Puheenjohtaja, alueasiamies, tiedottaja ja jaosten puheenjohtajat muodostavat työvaliokunnan, joka valmistelee päätösesitykset hallitukselle. OAJ edustaa koko koulutus-, kasvatus- ja tutkimusalaa. Opettajien työ on sivistyneen Suomen kivijalka. Lähden mukaan.